Moi ja tervetuloa pitkästä aikaa uuden videon pariin. Tänään vuorossa olisi tällainen juissien maisteluvideo. Eli Marli otti muuhun yhteyttä ja lähetti muutaman purkin juissia. Ja tällä videolla mun pikkusisko ja pari kaveria maistelee näitä uudistuneita juisseja. Eli tää juissipurkin design on kokonaan uudistunut ja samalla tästä mehureseptistä on vähennetty 20–30% sokeria, mikä on tosi hyvä juttu. Joten eiköhän vaan lähdetä maistelemaan. Ching ching! Yes, osunut. Aika makeeta. Siis tää on aika makea, mutta tää on kuitenkin aika hyvä. Aika tuttua lapsuudesta. Tässä onko sellainen outo maku siinä keskellä? Mä sanon 4/5 joo. Paljon sä annat tälle? Mä annan 4/5. Tää on niinku paljon makkeampaa kuin tuo väärynä. Ja Liian makea. Joo, tää on ehkä vähän liian makea. Mutta tää on toisaalta tosi hyvän makuinen. tässä on taas jälkimakuna sellainen vähän suolainen. Mutta mun mielestä tää tuoksuu silleen kesälle. 4. Mä odotan vielä jotenkin täydellisempää. No mä sanon 3. Mä sanon 3 myös. Mä maistan heti suolaisen popcornin. Mun mielestä tää haisee karviaisille. Mä en tykkää tosta. Ei oo ehkä mun lemppari. Tää maistuu suolaisen popcornilta tää maku. Niin mun mielestä tää on jännä, koska tää on niinku paljon värikkäämpää kuin mitkä muut. Se on musta semmosia laimenvärisempää. Tää on tämmöstä tosi niinku tummaa. Arvosanat. Mä sanon 1/5. Pakko on tästä äänestää 1. Mä annan 2/5. Ei kun 1/5. Ehdottomasti parempaa kuin se mustikkavedelma. On! Paljon parempi. Hyvä oli joo. Siis mä en tajua miten mä voisin selittää, miten tästä tulee semmonen pehmeä maku. Se on semmonen jännä. Tää on suolainen tämä. Tässä on suolaa. No ei. On. Ei. 2. Se on parempaa kuin äsken, mutta se ei oo silti, Joo, se ei oo silti, 2/5, se ei oo silti paras. Joo, en ostaisi. 3/5. Chin chin. Siis mun mielestä tää on niinku, on tää parempaa kuin. Tää on hyvä. Ei, mutta tää on kyllä näistä, mitä me maistettiin, niin paras mun lemppari. Oh. Paljon annatte? Anna 5/5. 5/5. Kiitos kun katsoit videon! Samalla tästä Lopeta! Lopeta! No sori! Et sä voi tehdä noin. Sori! Mä väärän liikaa. Et voi maistaa vielä ääliötä! Nami, että! Ei lemppari. Voinko mä nyt kaattaa pois? Mun mielestä maistuu vähän siiderille. Se ahistaa tuo kamera. Ostakaa joitsi! Vähän sen tukkakekseille. Joo. Kissa! Älä vielä luuseri! Meni jo. Mä en tykkää susta niin paljon kuin